Hyvää iltaa, arvon YouTube-väki. Tässä on pikkuhiljaa niin venemessu hommiin valmistaudutaan. Minä lähden sinne keskiviikkona jo Helsinkiin. Ja pari päivää on siinä sitä osaston kassasta ja 8. päivä hänen alakka. Eli minä olen sitten VK-storen osastolla, jotka ei ole nyt kalastuskanavan puolelta kahtanut videota, niin 8-13. päivä. On sillä VK-storen osastolla, eli viikon päivät on siinä sitten ja tuota. Ja siellähän on ensimmäisenä viikonloppuna Jaakko Ojamokki on sillä viikolla. Ja meidän osastolla oma allas löytyy, missä näette, että miten viehet uivii. Ja Jiki seinäkki, mikä siellä on, niin se on yli 15 metriä pitkä, että sieltä löytyy namia pikkusen. Pikkusen on nameja hyllyssä. Mutta kalastuskanavan puolelta voi katsoa, ketkä ei ole kahtunut. Siellä löytyy sitten video, missä on informaatiota enemmän, että ketään kiinnostaa, niin veneemme sulle tulla sitten morjestamaan, niin tervetuloa. Mutta tosiaan sieltä kalastuskanavan puolelta kannattaa se video katsoa, niin siinä minä tarkemmin kerron kaikki systeemit, mitä siellä on ja näin poispäin. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Ikäviä uutisia tietenkin tänä aamuna, kun Rykäsen Matti on kuollut, niin on se ikävä juttu kyllä, että masa on niin nuorena lähti, että eihän se vanha vielä ollut mas Matti, että 50 se oli ja ikävä homma kyllä. En tiedä, että mihinkä se Matti on sitten kupsahtanut ja enkä lähde sitä sen kummasemmin spekuloimankaan, että voi asioista en sen kummemmin tiedä, mitä on lehistä lukenut, eikä lehistä lehethän kirjoittaa aina mitä kirjoittaa. Niin kunnioitettamaan Matin muistoa sen verran kuitenkin. Niin Mattia sen verran kunnioitettamaan, että ei lähdetä spekuloimaan mitään lirulaarua, että Matti on poissa ja sillä sipuli. Mutta ei tässä. Sitten seuraavan kerran, milloin on rupeanut kalastusjaksoja tullut, niin se on sitten messujen jälkeen, että minä kun tulen 4.13. päivä on viimeisen päivä, sitten minä seuraavana päivänä lähden ajamaan, niin sitten siinähän on viikonloppu eessä, niin joku 18. päivä, kun minä olen seuraavan kerran sitten piliikille. Että sitten jatkuu taas kalastushommat ja Mutta messultahan tullut videota sitten. Sieltä niistä hommista ja vlogia ja mitä nyt kerkii ja sinä tehdäkin sitten. Että mehän yleensä kestää sitä iltaa asti, että 7 taas olla monesti illalla aina kestää, niin mitenkä sielläkin kerkii ja että varmaan ei hirveästi ainakaan. Kyllä täällä jotta tullut tietenkin informaatiota, tullutko sieltä vaikka maideen tehtyä. Ei osaa etukäteen sanoa, että siinähän tuon näkyy. Mutta kyllä nyt aina jotain videota tullut, että tuskin siinä tullut niin pitkään, että ei mulla hyvin harvoa ole, että harva on muutenkaan ollut taakko, pitempiä taakoja noissa videoissa, että viikko on saattanut joskus olla, mutta ei mitään hirmu pitkiä. Esimerkiksi kuukauden taukoa tai näin poispäin. Aika tiheästihän näitä videoita on tullut tänne puskettua viimeiset 5 vuotta. 6. kausi lähestyy. Oletko sinä valmis siihen koitokseen, mitä 6. kausi tuo sitten tullessa? Siinä voi moni yllättyä. Mitä tapaa pitää puun takaa tulee? Koska kuitenkin on kysymys pottukoirasta ja pottukoira voi keksiä mitä vaan, milloin vaan, missä vaan. Tämä seikka täytyy muistaa. Mutta vierailevia tähtiäkin sitten voi sanoa, että semmoisen voin paljastaa, että sitten kesäkalastus, kun laakkaa tuosi kesäkalastuskaavella, niin kyllä siinä vierailla vielä tähtiä, niin saadaan tuohon kalastusvideolle, että voi jo sen verran sanoa, että jotta jääkiekkoilijoita saattaa vaikka olla sitten kalastusvideossa semmoisena vierailevina tähtinä mukana kalastamassa, että katsotaan sitten, että ketä jääkiekkoilijoita siellä saattaa esiintyä, että mahdollisesti.
Mahdollisesti. Mutta ei paljasteta enempää. Emmehän voi kaudesta niinku... Ei voi liikkaa niinku spoilata, että mitä on. Mitä on tulossa. Mutta jättä kuitenkin. Näin se homma on. Oho. Mutta eipä mulla oikeastaan tämän kuumaisempia. Pikkusta informaatiota, että otta pysyttä taas kärryillä ja näin. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin ja meikä lähtee Hesaan. No ei vittu, eikä se nyt vittu. No missä se nappi on?